Rölli tässä taitavasti voimistelee ja kaikki toisen ihailevasti katselee. Mä olen hirmuisen notkea ja Röllimetsän paras voimistelee. Ensiksi pyörittelen käsiäni näin ja sitten toista kättä toisinpäin ja sitten käännän toisen käden selänkaan. Tämä on mukavaa. Ja sitten minä istun tähän maahan näin ja taivutan jalkoja toisinpäin. Ja toisen jalan tuijotan niskantaa. Tämä on mukavaa. Ja sitten otan varpaista kiinni näin. Ja sitten käännän nuttuni nurinpäin. Ja päin minä pujotan henkselin alta. Tuntuu mukavalta. Mitenkäs minä tähän kiinni jäin? Jalkani taitaa olla väärinpäin. Ja toinen jalka kiinni on taskussa. Hei, minähän olen solmussa. Voisiko joku tulla vähän auttelemaan? Irti en pääse tästä ollenkaan. Nyt varpaani kiinni on henkselissä ja käteni en tiedä missä. Kautta ikaisten varpaitteni. Metsän eläimet, tulkaa nyt auttamaan, kun minä olen juuttunut tähän kiinni. Minun varpaani on kiinni henkselissä. Kautta likaisten varpaitteni. Nyt tämä voimista noustaa kyllä riittää.